Ciao! Meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Games ja Mindplexissä yksin. Ja mappina toimii Fallout Kittinä. Barbaria, niin kyllä Barbaria on se asia. Ja tosiaan backend toimii default. Ja ongelma numero yksi on se, että meillä on 1.12. versio Minecraftista. Okei, se ei ole mikään ongelma, mä vaan sanoin, että se on ongelma, koska se olisi hauskaa. Mutta ei se ollutkaan hauskaa. Anteeksi. Kaikille traumatisoituneille. Okei, tää jätkä on niin kuollut. Mä haluun täältä en mitään, mutta mä saan siltä leveliä. Musta tuntuu, että tää jotenkin edes lovi vähän. Mä en tee tän tapolla, tai tällä tapolla mitään, mutta onhan se hyvä saada se. 4 sekuntia, 3, 2, 1. Mä hyppään taas sen perään. GG. Okei. Okay. Ja. The killer. 1, 2. Mä en tiedä näkeekö se mun blokkausta, koska mä en ainakaan ite näe sitä. Mut toivottavasti sit se luulee, että me tiimataan. Jeet. Kombo. Vesi kombo. Älä mene alaspäin, sinun sun akse. Älä tajuu, että mä oon paljon parempi kuin sinä. Hihi. Kek. Heitinpä sun kirveen pois. Tapaan sutkin. Koska miksi ei? Tai no, lähinnä siksi ei, koska mä kuolen sulle, mut niinku. Nice. Nice. Nyt koittaa saada pisteltyä tämä loppuun tästä. Mä haluan tän nahka chestplatein edes. Okei, mä saan sitä tosi paljon leikattua tästä. Okei, me ollaan niin lähellä, että mä voisin käyttää mun barbarian kittiä, mutta... Hitterklikki ei oikein auta. Musta tuntuu, että oli jonkun jästäni killaura. Tai jotain, koska se ei hakkaa sen sitä kuollutta kehoa. Joten se ei voi olla hyvä asia. Siis se voi olla hyvä pelaaja, mutta se ei voi olla hyvä asia. Monta arvi mulla. Noin monta liian vähän. Heippa. Edelleen 3 arvia. Getting them first hits be like. Okei, me saatiin tosi hyvin tavaraa tuolta. Nyt käydään äkkiä enchanttaa. Enchanttaa äkkiä täällä ylhäällä, please. Meillä on niin hyvät kamat. Oh. Se miten? On breaking vein. Power 1. Sharpness. Nice. Me saatiin rodi. Okei, näillä me ei tehdä mitään. Näillä me ei tehdä mitään. Mutta me voidaan tehdä lisää arveita. Joka on siis tosin nise. Otetaan blast protection, niin me ei kuolla ihan heti räjähdyksiin. Prottu ykkönen. Ja kypärään blast protto. Ottaa vielä 3 kertaa vähemmän damagea tai räjähdyksestä. Jolla ei sinänsä mitään väliä, koska mä en tuu räjähtää tässä pelissä varmaan. Okei. Okay. Mä olisin vähän ottanut valtamääkin, jos mä olisin saattanut kuolla. Professor Derp. Mä haluaisin tuon kompassin tuosta.
Musta tuntuu, että tää saattaa olla häkkäri, niin kuin ne kaikki väitti. Okei, ei sillä ainakaan mitään Bowine-bottia oo. Sen verta vaan sanon. Mutta tää saattaa lähteä lentää kohtuolta. Voisin tehdä jonkun noob-taktiikan. Niin kuin mä teenkin. Nyt se bihoppaa. Ei! Come on! Ei! Tää oli tosi hyvä peli, josta ei ois häkänny. Arke! Oh my god, tää alkaa. Vitsi, mä vihaan tätä effektua. Ja sit se vielä leftaa. Tää ois ollut tosi hyvä video mulle. No! Tää on kummiskin ihan semmi hyvä video, joten kiitti kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte, jos yhtään tykkäsitte, heittäkää tykkäsitte, olkaa kanavissa, ette jos te vielä tehnyt, mennään seuraavassa videossa, joku mahdollisesti tulee olemaan survival, ja se olisi siihen asti kummiskin, ciao, ja heipä hei.